Mitä nyt tapahtuu? Alkoiko elokuvan teko? Jodi, siellä on reisihinat paikallaan. Rintahihina on. Liiri on oikein päin kiinni penkissä. Trimmit ei ole päällä kumpikaan. Jarru menee suoraan rissapyörään. Aat on päällimmäisenä. Kuten myöskin täällä. Pistänkö käyntiin? No joo, mutta en mä vielä pretsi vaikka tuon tuolla. Joo, hieno huomio. Ja ottaa potkurit yhteen. Mutta toisaalta sähän pystyt ohjaamaan tätä liirintä. Suha ei tarvitse tuota päin tartata. No joo, mutta sen tietää, että mä tästä lähden tuonne, niin se menee tuohon. Ai jaa. Se vetää niinku magneetti. Joo, mutta onhan siellä latokin, kuinka sä ollenkaan uskallat niin sitten täältä No, pellolta siinä tartata, jo siinä on oli. lato. Ei uskalla lähteä. Joutuu keskeyttämään. Katsotaan vuoden päästä. Joo. Sitten mä voin lähteä. Kyllä siinä semmonenkin vaara, että törmää kaksi moottoroitua varjoliirintä maassa yhteen. Tuuli on nyt tuolta päin. Joo. Se on vähän sieltä päin, joo, sinne päin. Sunkin kannattaa panostaa sitten tuonne. No nyt se jo osaa väistää sitten. Laitatko tuossa tuo rimmen kiinni? Tuossa on tuo hartioiden kohdalla, tässä on länkki. No kun hän kiskonut tuota liirintä tänne, niin mä kerran keskikohtaa taaksepäin. Jarrutit siiven kuoletuksiin. Sä sakkautit sen tahallaan. Noin pienellä ilmanopeudella ei pysy siipi päällä, jos sitä samalla jarrutetaan eikä mennään noin verkkaisesti eteenpäin. Enemmän pitäisi olla sitä eteenpäin menevää vauhtia, että siipi pysyisi lentotilassa. Siinä olisi periaatteessa ihan mahdollisuus ollut pelastaa, mutta enempi pitäisi olla vauhtia saada sille siivelle ilmanopeutta, se olisi ohjattavissa ja tulisi kunnolla päälle asti. Nyt se ei ollut edes kunnolla vielä päällä asti ja sitten kun sä vielä painat molempia jarruja yhtä aikaa, niin se tukahtuu. Sitä kärsii jarruttaa sitten vasta kun siipi on lentotilassa ja tuottaa nostovoimaa. Nyt se ei tuottanut yhtään vielä nostovoimaa. Joo. Joo, pakita. Lähti toinen jarru käsistä vaan. Lähtikö? Luisti tuosta eestä. Jaa. Nyt kannattaa, miten se on mahdollista? Ei, se pysyy kyllä, mutta tämä puoli. Joo, onpa outo. Tai kyllähän se oli, mutta se oli 2 sormen varassa. Joo. Eli oli hyväkin, että keskeytyi tuo. No joo. Joo, okei. Mä sitä rupesin asettelemaan. Joo.